Te olette sanoneet eduskunnan täysistunnossa, että globaali velkakupla, että siinä on kysymys pyramidihuijauksesta. Mitä tällä tarkoitatte? No joo, kyllähän se matemaattinen mahdottomuus on, että se jatkuisi samalla lailla kuin se on jatkunut. Eli kyllähän tämmöisen velan kautta, kun rahaa luodaan, niin sitä pystytään synnyttämään semmoista tahtia, että se ei mene palkkoihin, jolloin se ei ole sitten tervettä enää. Eli niitä velkoja ei yksinkertaisesti pystytä maksamaan takaisin. Kun sanotte, että raha luodaan tälleen velan kautta, niin mitä tällä tarkoitatte? Koska tässä on varmaan asia, joka montaa hämmästyttää ja hämmentää, että rahaa luodaan velan kautta. Voitteko vähän selventää? No joo, se on tietysti yllättävää, että aika monetkin henkilöt, joiden pitäisi tietää, niin eivät tiedä sitä, että kun pankkiin marssitaan vaikka asuntolainaa tai yrityslainaa hakemaan, niin se syntyy ikään kuin tyhjästä siinä se raha sitten käytännössä. Eli kirjoitetaan velkakirja ja sen jälkeen se raha siirtyy tilille ja se on syntynyt silloin tyhjästä. Eli raha luodaan pankeissa? Raha luodaan pankeissa ja se on todellakin sitten se lopun alku, kun on annettu yksityiselle pankeille tämä oikeus. Mutta ihmisiltä kun kysyisi yleensä, että miten pankit toimii, niin he sanoisivat, että pankit lainaa asiakkaiden talletuksia, ylimääräistä rahaa kierrätetään talouteen. Mutta ja esimerkiksi luette taloussanomia, niin näin ihmisille kerrotaan sanomalehdissäkin, että pankkilainat on peräisin talletuksista. Mutta tämä ei siis pidä paikkaansa ollenkaan. No eihän se pidä alkuunkaan paikkaansa tosiaan, mutta olen kyllä itse huomannut saman, että ei kauheasti näistä asioista julkisuudessa puhuta ja sitä kautta ihmisten tietämistä näistä on todellakin aika vähäistä, ihan liian vähäistä. Mutta ihmiset yleensä kuvittelisivat, että valtiot luo rahaa, mutta näin ei sitten ole. Joo, eli todellakin valtioiden kuuluisi luoda se raha, mutta se syntyy sitten yksityisissä pankeissa ja sen takia sitä ei kontrolloida mitenkään järkevästi ja silloin tämä rahan luominen, niin sehän vaan johtaa nyt siihen, että yksityiset pankit sitten ajattelee ainoastaan vaan niitä omia intressejään siinä rahan luomisvaiheessa ja sitä kautta tämmöinen mieletön pyramidihuijaus saadaan aika helpostikin aikaiseksi. Mutta miksi ihmeessä niin valtiot luovuttaisi tällaisen oikeuden pankeille? Silleen meillä kuitenkin demokratia ja valtio periaatteessa on se ylivalta maassa, niin miksi he ei käytä tätä valtaa luoda rahaa? Miksi tämä valta on annettu pois pankeille? Ja koska valtiothan on nyt menossa porukalla konkurssiin tämän asian takia, niin miksi tätä ongelmaa haluta korjata? Miksi vaan jatketaan niin kuin jatketaan? Mä uskoisin, että propaganda tässä on niin kuin se suurin, eli niiden tahojen intressissä, jotka edustaa tätä pankkimaailmaa, niin ei suinkaan ole se, että valtiot hoitaisivat tämän operaation. Eli kyllä siinä on se, että ihmiset ei ymmärrä ja sen takia sitten esimerkiksi eduskunnassa ja muuallakin tehdään typeriä päätöksiä tämän asian tiimoilta. Eli se loppaus, mitä saadaan näiden rahapiirien ja pankkimaailman kautta, niin se on liian näkyvää. Eli oikea tieto ei liiku. Mutta mikä on nyt keskuspankkien rooli tässä kaikessa? Et meillähän Euroopassakin on EKP ja Suomessa on Suomen Pankki. Että kuka ensinnäkin omistaa tällaiset laitokset ja kuka päättää sen politiikan, mitä nämä laitokset toteuttaa, koska keskuspankithan käyttää hyvin suurta valtaa kuitenkin rahamarkkinoilla. Et kenellä se valta on? Se olisi tietysti hauska tietää, kuka siellä loppupeleissä päätökset tekee, mutta se ei ainakaan ole niin kuin valtioilla. Että keskuspankithan on todellakin itsenäisiä laitoksia ja päättävät itse päätöksistään. Eli se on ikään kuin koettu tarpeelliseksi ainakin niiden piirissä, jotka näin on päättänyt. Mutta kyllä se käytännössä se valta sieltä pitäisi ottaa valtioille, eikä suinkaan niin, että se on yksityinen taho. Että eihän näistä nyt tiedä kukaan, että mitä esimerkiksi EKP, millä perusteella se on ostanut sitten tiettyjä joukkovelkakirjoja ja toisia sitten jättänyt ostamatta. Että siellä käytetään nyt suunnatonta valtaa. Mutta siis Euroopan unionissa periaatteessa EKP olisi laitonta ostaa valtioiden velkakirjoja. Keskuspankki on periaatteessa laitonta rahoittaa valtioiden alijäämää. Että tämä kuuluisi Euroopan unionin sääntöjen mukaan ainoastaan yksityiset tahot saa ostaa valtion velkakirjoja. Eikö tämä pidä paikkansa? Joo, näin käsitykseni mukaan on. Tosin EKPhän sitten lipesi siitä linjasta ja siitä että näitähän on lähdetty sitten joustamaan pakon edessä ikään kuin näitä päätöksiä, mitä on tehty. Mutta todellakin se on alun perin luotu jo niin, että EKP ei saisi ostaa niitä.
Mutta jotenkin maallikkona voisin kuvitella, että järkevä tapa olisi, että valtiolla olisi oma keskuspankki, joka rahoittaisi valtion alijäämää, lainaisi rahaa valtiolle niin, että ei syntyisi velallista suhdetta valtiolle joihinkin ulkopuolisiin toimijoihin. Mutta tätähän perustellaan sillä, että sitä pidetään niin kuin äärimmäisenä pahana, jos keskuspankki alkaisi ostaa valtion velkakirjoja. Puhutaan, että se johtaa hirveäseen inflaatioon, koska silloin luotaisiin rahaa tyhjästä. Mutta eikö se nyt luoda rahaa ihan samalla tavalla tyhjästä, mutta vaan yksityisten tahojen toimesta? Asia on juuri niin kuin sanoit tässä näin, eli todellakin se luodaan nyt sitten yksityisten pankkien kautta, eikä suinkaan niin, että valtioiden eduksi tavallaan tapahtuisi tämä toiminta. Eli viime vuonnahan Fed Yhdysvalloissa osti 1700 miljardilla vastaavia joukkolainoja ja asuntolainoja USA:n päässä. Ja ilman muuta tämä sama pitäisi toimia täälläkin. Sehän on täysin järjetöntä, että täällä Euroopassa kun tehtiin vakauspaketti, niin sinne sidottiin IMF ja siellä on sitten niin kuin valtiot sidottu siihen. Se olisi yhtä hyvin voitu luoda samalla lailla kuin oli nyt niin kuin Fedikin tehnyt. Eli käytännössä ei ole mitään syytä, että minkä takia tässä velkaannutetaan valtiot ja sidotaan ne verkkoon ja luoda sitä. Jos ajatellaan, että viime vuonna pelkästään tosiaan Fedi osti 1700 miljardia edestä asuntoluottoja ja joukkovelkalainoja, niin sehän on paljon isompi summa kuin tämä, mitä vakauspaketti 750 miljardia kasattiin sitten ja sidottiin nämä valtiot nyt yhtenäiseen verkkoon ja saadaan sitten kaikki pulaan tässä. Miten sitten niin tällaisen niin demokratian kannalta? Suomihan periaatteessa on suvereeni valtio ja me demokraattisesti valitaan henkilöt johtamaan meidän maata. Mutta sitten kun ollaan tällaisessa tilanteessa yli 70 miljardia esimerkiksi pelkkää valtionvelkaa, ja se on yksityisille ulkopuolisille tahoille. Ja tässä tulee hyvin tärkeäksi luottoluokitus. Esimerkiksi Kreikan tapauksessa nähtiin, kun luottoluokitusta muutettiin, niin maan talous romahti hyvin nopeasti sen jälkeen, kun korot nousee. Niin eikö Suomi nyt ole tässä tilanteessa, että me ei olla oikeastaan edes kauhean suvereeni, koska jos me tehdään velkojen vaatimuksia vastaan, ei johdeta meidän taloutta niillä periaatteilla, kun he haluaa, niin heillä on mahdollisuus nostaa korkoa, joka tulee meille erittäin kalliiksi. Joo, eli nyt todellakin tämä vakauspaketti, mihin ollaan niin kuin sitouduttu ja sitoutumassa, eli sinne ollaan luomassa näitä automaattisia sanktioita, ja ne tulee olemaan erittäin määrääviä. Ja siellä on Ranska, Saksa esimerkiksi ehdottanut nyt, että sieltä äänestysoikeus lähtee pois tai äänioikeus Euroopan komission asioissa ja näin poispäin, että jos ei toteuteta niitä. Ja ne on aika mielenkiintoisen näköiset ne rajat, mitä siellä on. Todellakin siinä luodaan nyt semmoinen tilanne, missä velallinen tai erittäin velkainen maa takaa toista velkaista maata ja tästä ei niin kuin yksinkertaisesti vaan mitään hyvää voi seurata. Käytännössä kaikki maat jo melkein on yli sen 60% PKT verrattuna valtion velan, mikä on asetettu siinä ikään kuin semmoiseksi rajaksi. Kyllä siellä niin kuin matemaattisesti täysin mahdotonta on selvitä näillä toimenpiteillä, mitä tällä hetkellä ollaan tekemässä.